tähän pääsee Suomi väliin. Sutela laukoo kaukaa ja laukoo kauniin maalin. Nyt voisi kysyä, että miksi Jarmo Matikainen on tämmöistä pelaajaa pitänyt vaihdon puolella. Siinä ei montaa sekuntia kuulu, kun Eevi Sutela kokeilee sitä omaa tasoaan kansainvälisissä ympyröissä ja minkälainen kokeilu se onkin. Pallo leijaa todella kauniisti Tanskan maalin oikeaan ylänurkkaan ja näin Freja Tiskard on täysin yllätetty. Tanskan joukkue pitää nyt omaa taktiikkapalaveriaan ennen kuin päästään aloittamaan. Samalla myöskin Tanskan joukkue vaihtaa, mutta kyllä tuolla tavalla ainakin nimensä saa tunnetuksi kansainvälisissä piireissä. Suunnilleen ensimmäinen kosketus palloon ja pallo löytyy tämän jälkeen ylänurkasta. Hyvä, ettei selostaja tipahtanut penkiltään tuon laukauksen edessä.